Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Toimin on lehdistötilaisuuteen täältä mediahuoneesta. Pistetään musiikin pois. Ääni kuuluu. IPV Oulu-Lippo tänään 2-0, jaksot 8-4 ja 7-4. Paikalla molempien joukkueiden pelijohtajat, kotijoukkueesta Petri Tuula, vierailijoilta Markku Hylkilä, ykkösmalkitun Lipolta Eino Järvelä sekä kotijoukkueesta Jere Dahlström sekä tuomaristo. Aloitetaan Eino Järvelästä. Ensimmäinen jakso kimmeri sitten erittäin hyvin tuohon kolmanteen vuoron pariin loppuun saakka, sen jälkeen sitten peli pikkasen. Joo, niin siinä vaan on nyt käynyt. Ei vaan kestä tämä meidän peli, että välillä on hyvää ja sitten ei vaan saa piettyä sitä sen vertaa, että saataisiin ne pinnat kaivettua. Se on tämmöistä nyt. Niin, itse asiassa tuohon tosiaan, kun se on loppuun sitten oikea korkosluppu, veto ja pallo aina tuonne tunnelin saakka, lämmittääkö oma löytysuoritus ja oma peli? No ei se kyllä tämmöisellä reissulla ihan hirveästi lämmitä, että kun tästä ei mitään jää kätteen. Niin, meni tää reissu vaikuttamatkauksi. Joo, niin se meni. Kiitoksia, onko Eino Järvinen kysymyksiä? Päästetään Eikka Grönin verryttelemään. Sitten annetaan mikrofoni illan kuninkaalle. Kotijoukkueen ykköspalkittu jokeri Jere Dahlström. Jere, kunnaria 10 tavallista, 1 tuottu ja 15 kärkilyöntiä, niin kun olisi viimeksi ollut tämmöinen? Kyllä niitä aika harvassa. Vaikka pitkä ura on ollutkin, niin harvoin tulee tällaisia. Täytyy ihan amatöörinä sanoa, että oli kuitenkin melko vastuuttava meidän vetoikäinen. Joo, kyllä siinä useampi oli, sanotaan näin. Mutta olihan siellä semmosia, että meni räpylän alta ja vastaavia, mutta enemmän kuitenkin hyviä. Tällä viikolla kunnaria 16 tavallista juoksua 12 peliin, niin alkaa käydä lyötikeppi. No. Nyt on tullut hyvin tilanteita ja hyvin on päässyt treenaamaan ja vaivat on saatu pois, niin kyllähän se on mukavaa pelata. Nyt itälläisen viikonloppu, niin mitäs Jere Dahlström tekee viikonloppu aikana? Mä veikkaan näin, että lyödään aika paljon. Sehän kuuluu teikäläisen tavaramerkki, että paljon lyödään vapaille. Kyllä, juuri näin. Onko lehdistöllä kysymyksiä Dahlströmille? Kiitoksia Jere, annetaan mikrofoni sitten vierailijoiden pelijohtaja. Niin, Markku tulikin jo tuossa sanottu, että ensimmäisellä jaksolla oli hyvää taistelua ja sitten päätmatkahti ja toinen jakso oli oikeastaan aika taputtelu. No joo, silleenhän se meni, että kahdeksalla mun mielestä pelattiin niinkö oikeinkin niinkö mallikasta kamppailevaa pesistä, vaikka jäätiin takaa matkalle, mutta tultiin peliin mukaan. Mutta tässä sarjassa, niin jos ei ilmassa olevaa palloa oteta kiinni ja vastustaja saa siitä juoksua ja sen jälkeen Jere unelman veto, että mä sanoisin, että kuttumiestenkin on vaikeampi lyödä juoksuja palojen jälkeen ja näin, että jos noin raakasti avitetaan, niin sit sietää hävetäkin ja varmaan tuli äristyä sitten liikaa tuolla kopissa, kun tuntui, että meni melkein jakson loppuun saakka, että oltiin niinku päät painuksissa ja taas sitten siinä kuitenkin vähän sellaista peliä, mitä me halutaan pelata, että karmeita vuoristorataa ja ihan niin oikeutettu tulos, ettei siinä mitään, että tuon verran me täällä nauttii huonompia. Nyt on pakko Markku kysyä, että tuossa toiseksi loppupuolella tuli siinä nollatilanteessa Lankisen estämistilanne ja siinä oli pikkusta turpakäräjöintien tuomariston kanssa, niin oma mielipide siitä. No joo, haluan heti korostaa tässä näin, että sillä ei ollut pelin lopputuloksen kannalta niin mitään merkitystä ja varmaan siinä omallakin kohdalla niin kun sitä protestoi, niin tietty turhautuminen tuli ulos, mutta mun mielestä se on käsittämätöntä, että 5 tuomaria ei näe, kun heidän ulkopelaaja, joka ei ole pallossa eikä ota kiinni, niin estää kärkieteen ja kentälle menoa ja tulee kontakti. Viheletään paloa, 5 tuomaria ei näe sitä. Ja minä käyn sitä sanomassa ja protestoimassa ilman yhtään kirosanaa tai mitään haistatteluita tai mitään, niin siitä lätkästään keltainen kortti, ja kun mulla on kortti alla, niin tarkoittaa pelikieltoa. Niin kyllä mä niinku semmoista, että jos Oulun Lipon pitää parantaa paljon peliesityksiä, niin kyllä mä suosittelen tällekin tuomari
ryhmälle, niin semmoista tiettyä skarppausta, että jos olisi niin isommat pelit kyseessä, niin eihän tuommoisia virheitä kerta kaikkiaan voi tulla, että kukaan ei mukaan näe. Että se niin harmittamatta, niin kuin sanoin alkuun, että korostan, sillä ei ollut pelin lopputulokseen niin mitään merkitystä, mutta ihmetyttää vallan kovasti tämmöinen toiminta. No nyt sitten itäläisen viikonloppu ja tiistaina teidän osalta jatkuu sarjan vierassa Jomaa vastaan. Itse pääsit kotikonnulle, milläs mieli Joensuuta kohti? No minähän on pelikielossa. Että en minä tiedä, kuka meillä on pelinjohtajana ja pääsinkö mä Joensuuhun mukaan nyt sitten ollenkaan. Että sekin tässä vielä kaiken hyvän lisäksi. Että se niinkö päällimmäisenä. Kiitos Markku suorista sanoista. Kiitos. Hylkiläinen kysymyksiä. Lehdistöltä ei ole. Otetaanpa sitten kotijoukkueen pelinjohtaja Petri Tuva. Niin, ensimmäinen jakso oli tiukkaa taistelua ja sitten Dahlström ratkaisi peliä. Loppu oli vähän rallettua. Toki lopussa vähän tuntui, että saadaanko peliä sitten neljännen aloittavalla toisella jaksolla poikki ollenkaan. Niin, tässä kysyit. Ihan hyvä alku meille. Hyvä alku ja sitten se on vähän nämä kotipelit, kun on ollut vaikeita, niin siinä vähän nosti päätä se, että oltiin vähän hermostuneita tuolla ulkokentällä, että se ei tullut sitä rauhaa. Mutta se, että sanon, että tämän jakson ratkaisu oli se viimeinen ulkovuoro ekan jaksolla, kun piettiin nollat siitä ja siitä saatiin hyvä vuoro ja sitten se olikin tähän viimeiseen vuoroon luku ottamatta, niin oli tosi hyvä meiltä. Että eihän Oulu saanut edes miestä kolmoselle ennenpäin, niin tosiaan lopussa sitten muutama kerran. Mutta joo, Jerellä osuu, kärki tekee tilannetta tai kaikki tekee tilannetta ja Jerellä osuu tolleen, niin se on kiva pelata. Oletko tyytyväinen tämän päivän ulkopeli? No en. Me pelattiin Oulussa paremmin. Oulussa oli parempi ulkopeli. Siihen olin tyytyväinen, mutta nyt en ollut. 6 pinnaa tällä viikolla lipolta ja meidän kannalta tietysti parasta se, että Havina ohi pyyhkästi sarjan taulukossa tämän jälkeen. Nyt itäläisiin viikonloppuun Petri ja sitten sen jälkeen vieraisiin Kapankippuun. Joo, nyt harjoitellaan hyvin huomenna ja lauantaina kaksi lajia. Et sit, päätettiin tuossa juhannustauolla, että nyt laitetaan tämä homma jiiriin ja nyt tämä on hyvä alku silleen, että sitten vielä tiistaina kama ja sitten torstaina Joma täällä, niin tämä on hyvä ohjelma meille. Et innolla lähdetään jatkamaan. Ja sitten on pakko sanoa, että viikon päästä torstaina täällä on taas mielenkiintoinen tapahtuma, kun ensin hiiritään sprinttihiittoja, maailmanhuippuja, snortukia, niskasta paikalle ja Joma sitten vastassa, niin tulee mielenkiintoinen ilta viikon päästä. Joo, kyllä sitä sitten. Vielä ei ole kyllä ajatustakaan siihen, eikä vielä nyt laitetaan kamapeliajatukset ja sitten on sitä sitten jasko fiilistellä joskus vanhempana sitten, että ollut semmoisessakin tapahtumassa mukana. Kiitoksia Petri, onko lehdistöllä kysymyksiä? Pelijohtajille tai tuomaristolle? Ilmeisesti ei. Kiitoksia Joonas. Me lyödään homma pakettiin ja kiitellään Markkua ja Petriä tästä. Kiitos. Ja Oulun toimintaan. Hyvää kotimatkaa ja lehtitilaisuuden päin. Kiitos. Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi.